Very good evening, dear sisters and brothers from far, far north over the Arctic Circle and from the mountains of Finland, which are called Tunturi, which are not looking like mountains anymore because they are so ancient. They are round on the top, so the Tunturi does not have peaks. And those old ancient mountains are around us. Oikein hyvää iltaa, rakkaat siskot ja veljet, ja tervetuloa tähän lähetykseemme täältä pohjoisesta Napapinin toiselta puolelta tuntureiden keskeltä. So now we have again reached the time of the full moon, the sacred time of the full moon, and the Leo full moon is one of the most important for disciples. Olemme nyt saavuttaneet täydenkuun pyhän ajan, joka on yksi tärkeimmistä oppilaille olevista täysistä kuista, tämä leijonan täysikuu. It is very interesting if you think about these two signs, Leo and Aquarius. They are like one same thing. We are ought to put these dualities together. On erittäin mielenkiintoista ajatella leijonaa ja vesimiestä, jotka ovat ikään kuin yksi ainoa olento tai merkki, ja meidän tehtävämme on saattaa nämä kaksi yhteen. So when we talk about the full moon in certain sign, it is actually in the opposing sign of the sign. Kun puhumme täydestä kuusta, niin tuo kuu itsessään on oppositio merkissä tämän merkin. So now the moon is in Aquarius. Ja nyt sitten kuu on vesimiehessä. And when you think about these rulers, Leo is ruled by the sun. And then in Aquarius, the moon is in its highest position. Leijonaa hallitsee aurinko ja kuu taas vesimiehessä on sen kaikista korkeimmassa merkissä. So when we have the full moon of Aquarius, the moon is actually in Leo, and you can think that way, that the sun is shining in its full power upon the substances, the lower substances, which full moon or the moon is representing. Ja kun kuu on vesimiehessä, silloin kuu on itse asiassa leijonassa, ja voitte ajatella, että aurinko täydellä voimallaan paistaa tuohon alemman substanssin pinnalle, eli kuun pinnalle, ja valaisee sen. Jotenka kuu on kaikesta korkeimmassa asemassaan vesimiehessä. And then in Leo we have the shining sun in 3 different levels, and that's why it is very important for us to think about the sun in general as well, because sun, when we were born, the sun is really shining its light upon our birth, and that's why we have been born under certain energies where the sun is in that moment when we were coming into physical existence. Silloin kun me synnymme, niin aurinko on määrätyssä merkissä ja se vaikuttaa koko meidän elämäämme. Eli aurinko loistaa ikään kuin meidän syntymähetkemme kautta. So the sun is very important for all of us, because we are heading towards sun. We try to get rid of all these gravitations towards the matter, which the earth is indicating for us, or earth is serving us in order to gain full power of the spirit. Ja tuonne kohti aurinkoa me kaikki olemme matkalla. Maa palvelee meitä hengen mittapuussa antaen meille näitä maallisia kokemuksia, ja me pyrimme pääsemään irti maallisista gravitaatiosta. So we, during these sacred times, we are contemplating and aligning all of that, what Leo means,
näiden pyhien päivien aikana me pyrimme virittäytymään siihen, mitä leijona itse asiassa on. I was sending for you the new, a little bit updated letter, and there are mentioned about some little facts about the astrological facts which are supposed to be pondered upon, and we are supposed to become a little bit more familiar with all of these energies of the zodiac. Meidän tulisi tulla tutuksi näiden zodiakin energioiden kanssa, ja lähetin vasta teille tuon päivätyn kirjeen, uudelleen päivitetyn kirjeen, jossa on pikkuosa astrologisia tosiasioita, faktoja. So when we think about the energies and the rays which are related to Leo, we are talking about the first ray and the fifth ray. But the first ray is very powerful in Leo, and in that sense it is opening for us the way even to Shambhala and to the real king, the Sanat Kumara, towards Sanat Kumara. Leijona kautta kulkee ensimmäinen ja viides säde, jotenka tuo ensimmäinen säde meidät johtaa ja avaa meille tien kohti Shambhalaa ja Sanat Kumaran kuninkaamme luo. So let us within ourselves align now with these very majestic energies of Leo. Virittäytykäämme nyt leijonan erittäin majesteettisiin energioihin, ja and let us align the highest king, ja virittäytykäämme tuohon korkeimpaan kuninkaaseen, the Father in heaven, Father upon the throne in Shambhala. Isämme taivaissa, isämme tuon valtaistuimen päällä Shambhalassa.
Just 1 second, we have to check here our technical things. Just hold your meditative attitude and we try to fix something here. We have been fixing this little problem. So when we talk about this, still continue talking about the energies which are pouring through Leo and the rays, the other powerful ray is the ray 5. And that directs us to practice our concrete mind under the energies of the soul. We have to use the energies of the soul, and the mind is coming the tool for that. Meidän täytyy oppia käyttämään mieltämme ja tuon 5. säteen alaisena, joka on toinen, joka kulkee leijonan kautta. Me opimme olemaan työvälineitä sielullemme. It's not easy to be a soul. Ei ole helppoa olla sielu when we think about these concrete low levels. Jos ajattelemme näitä alhaisia tasoja, these are realms where the matter and the laws of matter are ruling. Nämä ovat tasoja, joissa aineen lait hallitsevat, and all the disciples are those who are already starting to turn the wheel. Kaikki oppilaat ovat niitä, jotka ovat kääntämässä pyörää in order to bring the laws of the soul into practice down to earth, jotka tuovat sielun lakeja alas maailmaan. But it is a heavy work. And when we think that Leo is one of the human signs, this is the month when we learn those methods and those secrets, how to bring the soul into the physical realms. Leijonan kuukauden aikana me opimme, kuinka tuoda sielu tänne alas maailmaan. And when we think about the idea of the labors of Hercules, the Hercules learns to be in his mind and really hunt the lower mind. Ja niin leijona oppii, korkeampi sielu oppii olemaan mielessään ja metsästämään tuota alempaa mieltä. That's why when we think about the 5th ray, it is a concrete science, but this scientific way of living is the way how we are supposed to learn to live as disciples and the human citizens in order to really use these energies
the unseen energies which are pouring from the cosmos via the sun in our solar logos and then via Shambhala into our use. We are supposed to learn how to build from them something which is much higher, and that's why the mind is so important tool to learn to be used really divine ways. Ja Leijonassa opimme käyttämään 5. säteen tavalla tuota mieltämme kohdistamaan korkeimpia energioita, jotka vuodattuvat aurinkolokokseemme ja Shambhalaan, ja sitä kautta meille, jotta pystymme rakentamaan hienoaköisimmistä energioista tänne maan päälle. So the light that is related to Leo, the lion, is the light of the soul. Ja niinpä valo, joka liittyy leijonaan, on sielun valo. Let us please contemplate just a little what it might mean for us, the light of the soul. Pohdiskele ihan pieni hetki, mitä mahdollisesti tuo sielun valo itsellesi merkitsee. We can align with the heart of the sun. Voimme virittäytyä auringon sydämeen. And visualize how the sun is rising above the horizon. Ja voimme nähdä, kuinka aurinko nousee horisontista and shines upon the group, joka loistaa ryhmäämme. This quality which is pouring from the sun, the heart of the sun, is the solar fire. Auringon sydämen kautta virtaa aurinkotuli. The real stream of life for us. Todellinen elämän virta meille. Let this sun, and we can imagine Verkina sun, Verkina soul. Imagine that taking us totally, infusing the group. Näe kuinka se täyttää koko ryhmän ja voit visualisoida Verkina soul symbolin. We let this meditation be in this, and you can continue during these days. Imagine how you are becoming the sun, seeing the sun pouring its rays and light upon you via your head center, and thus filling the whole body. Voimme nähdä tuon auringon nousevan ja pääkeskuksemme kautta vuodattuvan koko kehomme.
So practice that during these days, these coming days. Harjoituta tätä tulevien päivien aikana. We will talk about the importance of the sun for us. Me puhumme tästä auringon tärkeydestä meille. There are in the mythology in many legends where we have the feminine deity with the Leo, the lion. On monia legendoja, joissa on feminiininen olento ja leijona. There is in ancient Sumerian myths the solar angel which is descending, and it has a vehicle, lower vehicle, which is in the form of a lion. Aurinkoenkeli aikaisessa sumerialaisessa kulttuurissa ilmentää, kuinka feminiininen olento aurinkoenkeli, sillä on leijona, joka on sen työväline. So the lion is indicating us these energies, how the vehicle for the soul is built. Leijona ilmentää energioita, joista rakennetaan sielulle työvälinettä, käyttövälinettä. We will talk about later upon this. Me puhumme myöhemmin tästä koko ideasta. But now also to inform and remind all of us that on 15th of August, that is the day of Mary's Assumption. Ja myös 15. päivä on Marian ylösnousemuspäivä. We are going to have on the full moon day a special broadcast that we are also talking about these mysteries, really mysteries, how our planet Earth is in relationship with the star of SIRIUS and our solar logos. Me puhumme näistä mysteereistä tulevassa webinaarissa täyden kuun päivänä Suomen aikaa 22:30 alkaen. So we welcome all of you to come along with us. Toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi sitten tuona täyden kuun päivänä. So that is going to take place 7:30 p.m. GMT. Ja se alkaa siis 22:30. But now we will go further and we will now align with the group, sisters and brothers around the world. Nyt virittäydymme siskoihin ja veljen ympäri maailman. And we visualize how we, hand in hand, the band of brothers and sisters, walk towards the Christ, to our Lord. Näemme, kuinka sisarina ja veljinä käsi kädessä kuulemme kohti Herramme Kristusta.
And we align with our triangle. Virittäydymme kolmioihimme. Visualizing the Christ in the center. Nähden Kristuksen ryhmämme keskellä. And we align with the work in Plurals Group. Virittäydymme työn, jota olemme tekemässä sinisen ruusun ryhmässä. Align with the coming full moons in Leo during the coming years. Virittäydyn nyt kaikkiin niihin täysiin kuuhun leijonassa näiden tulevien vuosien aikana. Coming 5 full moons during the coming years before 25. 5 vuotta tai 5 leijonan täyttökuuta ennen vuotta 25. And this is the 6th. Ja tämä on 6. And we invoke the energies of Leo in order to build the sacred chalice of Christ consciousness. Ja kutsumme leijonan energioita, kun rakennamme pyhää maljaa, Kristustietoisuuden maljaa. And the 5th ray, ja 5. sädettä. When we align ourselves with the patterns of Sri Lakshmi, kun virittäydymme Sri Lakshmin polkuun in the heavens, the sacred Pentagram, kun virittäydymme Venuksen polkuun taivaissa pyhään pentagrammiin. Venus is called Sri Lakshmi. Venusta kutsutaan Sri Lakshmiksi, pyhäksi Lakshmiksi, the Holy Lakshmi.
who is creating the heavenly rose, the divine rose, joka rakentaa pyhän ruusun, taivaallisen ruusun, five-petaled rose, viisisakaraisen ruusun. What these sacred formations are meaning and symbolizing to you. Mitä nämä pyhät kuvat symboloivat sinulle? And the 8 years when this is formed, ja 8 vuotta, kun tämä muodostuu. This is formed by the Sun, Venus and Earth. Tämä muodostuu auringon, Venuksen ja maan yhteisestä konjunktiosta, the conjunction between them. The alignment with them. What does this sacred form means to us? Tämä pyhä muoto, joka syntyy, mitä se tarkoittaa? What it really means. Mitä se todella tarkoittaa? The name for this month is Pashkari, radiant like a sun. Tälle kuukaudelle nimi on Pashkari, säteilevä kuten aurinko. And again, the mystery happened that it really fits to the idea of Leo. Ja tämä mysteeri sen kuin jatkuu taas kerran. Todella sattuva nimi leijonan kuukaudelle. So let us now repeat our names 108 times. Our Lakshmi or Shiva name with Pashkari. Meidän Lakshmi tai Shiva nimemme ja Pashkari.
radiating like the sun. Nyt säteilen kuten aurinko. Let us all turn towards the past month. Nyt kääntykäämme kohti edellistä kuukautta. Or towards the earlier full moon, taikka tuohon aikaisempaan täyteen kuuhun. And evaluate. What did you learn? Taikka edelliseen täyteen kuuhun mietiskellen, mitä opit? How was the month? Kuinka tuo kuukausi meni? What kind of insights did you get? Minkälaisia sisäisiä näkemyksiä? Did you sense the strengthening and growing relationship with hierarchy, with the ashram? Kasvoiko yhteytesi ashramiin tai hierarkiaan? Did you have some strong senses, touches by the Christ? Oliko sinulla kenties syviä yhteyksiä, kosketuksia Kristuksen kanssa? Let us contemplate a few minutes. Pohdiskelkaamme muutaman minuutin ajan. In Cancer, we are building the lighted house. Ravussa rakennamme valotalon. But in Leo, we move out. Mutta Leijonassa me taas kuljemme ulos. And as a group of lions, ja kuten ryhmä leijonia, it does not be selfishness if we are thinking of being kings and queens. Ei ole itsekyyttä ajatella, että olemme kuninkaita tai kuningattaria. This energy has to be applied, sillä tämä energia täytyy tuoda käytäntöön. And as a group of lions, we move out and hunt the lower lion. Me liikumme ulos ja metsästämme alempaa leijonaa. This is wonderful month again to contemplate how we are going to catch this lower life. Me voimme ajatella kuinka minä tai kuinka ryhmä saamme tuon alemman leijonan kiinni.
this lower lion is rampant and is going around. The selfish lion is still free. Tuo itsekäs leijona on silti edelleen vapaana. So use these days seriously contemplating upon this idea, how you are going to do it, because if we think about the story of labors of Hercules, Hercules really contemplated how he was able to caught and catch this low lion. Voimme pohdiskella, kuinka Herkules pohdiskeli, kuinka saada kiinni tuo vanha alempi leijona. Now the energies are really powerful, what can be used, because Sirius is very close in that sense and has a huge effect via the constellation Lion. Ja Siriuksella on mielettömän suuri voima tällä hetkellä, which is scorching the old and the material and making everything mundane holy. Tuo kärventäjä, joka kärventää kaiken vanhan ja materian ja tekee arkipäiväisestä pyhää. And very consciously we sound the great invocation. Tietoisesti lausumme suuren invokaation. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and power restore the plan on earth. Align now with the great Lord, the Christ, and his hierarchy. Virittäydyn nyt Herran Kristukseen ja hänen hierarkiansa. And feel the divine love sweeping through you. Ja tunne, kuinka pyhä rakkaus kulkee lävitsesi. And through the group of the blue rose. Ja sinisen ryhmän ruusun kautta. Radiant that divine love through imagined blue roses at your forehead
Ja säteile tuota jumalallista rakkautta sinisten ruusujen kautta, jotka visualisoit otsallesi. Through your heart, sydämesi kautta. And through your hands and feet. Ja käsiesi ja jalkojesi kautta. We visualize the sacred pentagram. Visualisoimme pyhän pentagrammin. And radiating these sacred energies of the Leo for building the chalice for the Christ, niin että rakennamme Kristustietoisuuden maljaa. We bless you, my beloved sisters, the mothers of the Christ. Siunaamme teidät, kallisarvoiset sisaremme, Kristuksen äidit. We bless you, our beloved brothers, the protectors of the Christ. Siunaamme teidät, kallisarvoiset veljemme, Kristuksen suojelijat.
Visualize this sacred, mysterious door. Visualisoi nyt tuo mysteerinen ovi. The indigo blue disc. Indigon sininen kiekko, upon which you can see the blue rose, indigo blue rose. The mystery rose of Mary, jonka päällä voit nähdä Marian mysteerisen ruusun. Behind that door we have the real king. Tuon oven takana on todellinen kuningas. Contemplate these secrets within yourself. Pohdiskele näitä salaisuuksia itsessäsi. How you will apply the energy of the real king within you. Kuinka saat yhteyden todellisen kuninkaan energioihin itsessäsi. How will you bring forth the light of the soul? Kuinka tuot sielun valon to your fellow being, to your fellow beings, kaikille lähimmäisillesi. As in Aquarius, we are poured forth for thirsty men. Kuten vesimiehessä meidät vuodatetaan janoisille. And in Leo, we are put forward to shine the light of the soul. Ja leijonassa meidät tuodaan esiin, jotta loistaisimme kuten sielu. Our dearest sisters and brothers, we will continue now with these sacred energies of Leo, contemplating, breathing in. Me hengitämme ja jatkamme pohdiskeluamme näiden pyhien energioiden, leijonan energioiden parissa. And tomorrow at 7 p.m. GMT we have our Sacred Pentagram Approach meditation again. Ja huomenna kello 22 meillä on jälleen tuo pyhän pentagrammin mietiskely. And then pre-full moon webinar at 8 p.m. GMT ja kello 23 täyttökuuta valmistava webinaari. Now namaste, dearest friends from the north. Ja nyt hyvää yötä täältä pohjoisesta.